Päivää, tervetuloa kaikille tähän meidän otsikolla kilpailukykyä teollisuuteen yhteisöllisistä toimintatavoilla workshopiin. Mä kerron ihan muutamalla sanalla tähän alkuun tavallaan, mikä on ikään kuin tämän tilaisuuden tausta, ja sitten käydään tuo ohjelma läpi ja sitten mennään itse puheenvuoroihin. Eli otin tähän yhden tämmöisen kuvan, kun joku joskus kysyy, että ketä täällä, keitä me olemme tai keiden kanssa me tässä meidän kuviossa, mistä sitten myöhemmin tulee lisää paljonkin tietoa, niin pyritään tekemään. Niin otin tämmöisen jonkunmoisen kuvauksen tämmöisestä Intelligent Machine Cluster toimijajoukosta. Tämä on ehkä se porukka, johon nämä meidänkin tekemiset, tai jonka kanssa pyritään asioita tekemään. Eli suomalainen koneenrakennusteollisuus tänä päivänä se on tietysti hyvin moniulotteinen, se koneen rakentajat, miksei myöskin niin kuin täällä sitten niiden koneiden valmistus, kaikki se osaaminen. Sitten tietysti tosi tärkeä osa sitä on erilaiset komponentit, mitä tässä tarvitaan. Tulee ne sitten täältä Suomesta tai muualta, mutta sitten myöskin, ja mitä tähän keskusteluun pyritään koko ajan saamaan, niin on tietysti tosi tärkeää, että saadaan tämä tutkimus, kehityspuoli ja sitten toisena, mitä tässä on kanssa otettu kopia, niin ja tämäkin päivän osallistuja hyvin ennustaa, että täällä on ne koneenrakentajat, mutta pitää myöskin koko ajan saada mukaan näitä toimijoita. Kun me puhutaan älykkäistä koneista, niin mitkä tätä älyä niihin koneisiin tuo, on ne sitten ICT-ohjaus, tämän tyyppiset toimijat. Tavallaan tämä on se porukka, joka täälläkin aika kivasti tänään on läsnä, ja sitten pyritään miettimään teidän kanssa ja meidän kanssa, että mitä voitaisiin tehdä. Ja sitten tämä tällainen teema, että mistä oikeastaan keskustellaan, niin jollain tavalla on tämä digitaalinen murros. Kaikki puhuu nykyään, että digitalisoituminen muuttaa aika paljon asioita ja se muuttaa myöskin koneenrakennusta. Mä en käy nyt näitä erilaisia enemmän ja vähemmän hypetermejä läpi, mutta siellä vaihtuukin niin nopeasti. Mutta kuitenkin tässä päivän aikana tulee varmaan näitäkin käyttöön. Nämä on aika monesta yhteydestä kaikille tuttuja ja todellakin asioita, jotka vaikuttavat myöskin koneenrakennukseen tosi vahvasti. Sitten vielä missä se mahdollisuus on. Eli kun puhutaan, että mikä on suomalaisen teollisuuden tulevaisuus. Tämä on itse asiassa TEMin tämmöinen, taisi vähän ennen kesää ilmestyä tämmöinen julkaisu, missä nimenomaan mietittiin, että mitä teollisuuden pitäisi tehdä, missä pitäisi toimia, jotta tulevaisuutta yhä olisi. Siinä oli se idea, että okei, ei meidän missään tapauksessa niitä vanhoja osaamisalueita pidä lähteä täysin romuttamaan tai lopettamaan. Sieltä se kuitenkin se tekeminen kumpuaa, mutta sitten pitää huomioida tietyt isot suuntaukset, jotka oikeasti sieltä se business tulee, ja sitten toisaalta niin käydä ottaa kaikkein tähän ja hyödyntää näitä erilaisia teknologioita, joita koko ajan kehitetään, ja tavallaan näiden jonkunmoinen yhdistelmä on tietysti se missä tavallaan tämä tulevaisuus myöskin teollisuudella on. Ja sitten tämän tilaisuuden kokoonkutsijana on tämmöinen Syke-hanke, ja tässä Sykkeessä nimenomaan ollaan pyritään auttamaan noita äskeisiä yrityksiä, joita tuossa ekassa kuvassa oli, jotta ne pystyisivät paremmin hyödyntämään tätä digitalisoitumista tai digitalisoitumisen tuomia mahdollisuuksia omassa tekemisessään. Mitä me tässä hankkeessa tehdään? Tämä on hyvä esimerkki siitä. Pyritään toisaalta etsimään, löytämään, kertomaan esimerkkejä, mitä on jo tehty. Pyritään järjestämään tämmöisiä tilaisuuksia. Me itse asiassa jollain tavalla ollaan teidätkin kutsuttu tähän tämmöisenä NS-yritysryhmänä. Ideana se, että ryhmästä saadaan, tai teiltä keskustelujen kautta saadaan tietoa, että mitä tarvitsisi tehdä. Sitten täällä on jonkun verran niitä, jotka on tehnyt vähän enemmän, jotka on tehnyt vähän vähemmän. Sitä tiedonvaihtoa, ja sitten vielä löytyy joitakin ratkaisutoimittajia, joilla on erilaisia ratkaisuja. Ja tämä keskustelu on tämän Sykkeen yksi keskeinen tavoite. Ja sitten joku kysyy, että kuinka pääsen mukaan, te olette tavallaan jo mukana, ei maksa mitään omaa aikaa ja sitä tietysti avointa asennetta, että kaikki kertoo toinen toisilleen niin paljon kuin pystyy, voi kertoa niistä omista ajatuksistaan, tarpeistaan, ratkaisuistaan.
Me tehdään yhteistyötä Tekesin liideriohjelman kanssa ja tietysti Tekesin monen muunkin ohjelman kanssa ajatuksena, että nyt kun täällä toivottavasti nousee esiin oikeasti, että tuollaista pitäisi lähteä tekemään ja jopa tulee semmoista, että me lähdetään tekemään, niin mielellään käydään teidän kanssa ihan yrityskohtaisesti tai yritysryhmäkohtaisesti keskustelua, että no mitä tehdään ja sitten jopa on aika hyvät yhteydet on esimerkiksi Tekesin suuntaan, niin voidaan mennä yhdessä sitten heidänkin juttu silleen, että olisiko niin kuin heillä vähän isompaankin kehittämishankkeeseen rahaa. Tuossa on jotain, mä oon siinä Lakkala Harri ja täällä on aika paljon meidän muutakin porukkaa tänään esillä, jotka niin on tässä kuviossa mukana, esittelevät varmaan itsensä sitten oman puheenvuoronsa alussa. Toi hyvin lyhkäisesti tästä meidän tämän päivän taustasta. Sitten tässä on tämän päivän ohjelma. Mä oon tosissaan Rainion Timo Hermia Groupista tästä talosta. Ja sitten tämän jälkeen käydään kohta ihan semmoinen lyhyt, nopea esittelykierros. Minuutti per henkilö. Meitä on paljon täällä läsnä. Hieno homma, että on näin paljon porukkaa. Ei pidetä tässä vaiheessa isompaa kierrosta. Ihan lyhkästi kuka on. Sen jälkeen Lakkalan Harri Pöystin Kaija pitää ehkä tämmöisen, voi sanoa tätä teemaa vielä pikkusen syventävän puheenvuoron. Ja sitten meillä on pari yritysesimerkkiä, eli Jokisen Harri Nometista tulee kertoa, mitä Nometissa on tehty ja mitä aiotaan tehdä ja missä niin kuin nähdään, mistä mahdollista. Ja sitten Hilkun Ville Vastenssilta, joka on paljonkin tehnyt tähän liittyen monenlaisia asioita, niin tulee sitten kertoa tietyistä, nyt ymmärtääkseni vähän niin kuin projektihallintaa ja siitä näkökulmasta, niin kuin, että kuinka näitä erilaisia uusia digitaalisia välineitä ja ehkä toimintatapoja voidaan hyödyntää. Ja sitten oikeastaan toinen puoli päivästä niin käytetään siihen, että pidetään semmoista pientä keskustelua ja jakaudutaan 3 ryhmään ja vähän just sitä, että mitä tarpeita on ja mitä mahdollisuuksia on ja saadaan niin ehkä vähän tälle meidänkin tekemiselle jonkunmoisia suuntaviivoja. Tässä hyvin lyhkäisesti.